niin terve YouTube. Tänään se olisi pikkasen video TF:stä tai TF2 ja mä oon tosi paljon, että ei ole tullut video pitkän aikaa. On ollut koulu ja paljon muuta. Elikkä nyt pitkästä aikaa tulee TF:stä video ja toivotaan, että nautitte. Ja käykää kattoo myös sellainen kanava kuin Eetu Laitinen, elikkä mä laitan linkin tuonne deskriptiin ja joo. Se on Eetun kanava, eli se toinen tyyppi, joka oli tällä kanavalla. Katsotaan, jos käydään jossain Upwardissa tai Banblitzissa. Ainakin tällä kertaa yritetään nyt, että jo lyhyellä tai jokaisella tyypillä yritetään saada ainakin yksi tai kaksi tappoa. Ja seuraavaksi mulla videoissa, että pistätte, tykätkää jos tykkäsitte videossa myöskin ja tykätkää jos haluatte nähdä sellaisen videon, missä meikä käy sellaisella sivustolla kuin TF Random Loadouts, eli sieltä löytyy randomia loadoutteja ihan vaan silleen. Niin, sieltä löytyy randomia loadoutteja ties millä klassille ja sit toivotaan, että mulla on vaneet ja mä yritän pelailla sitten niillä loadout saa tietyn määrän tappoja silleen. Mutta eka tehdään nyt varmaankin tälleen, elikkä joo. Laittakaa sitten kans kommentteja, jos haluatte videoon, musiikkia tai jotain sinne päin. Koska sehän on mitä me halutaan tietää. Eli joo, kohta me ollaan siellä. Elikkä mä oon tosi paljon, että ei oo tullut videoita aikoihin, mutta se on johtanut siitä. Ai joo, mulla on näyttää sillä. Niin, että siitä ei oo tullut hetkoa, mitä mä teen. Mä aloitan vaikka skautella, elikkä mä oon pahoillani, että ja joo, jokainen pitäis näistä olla tää eka, elikkä defaultti, elikkä kaikki ensimmäiset asiat, mitä sä saat, kun sä aloitat koko pelin. Elikkä katsotaan nyt, miten täällä menee ja joo. Ja anteeksi, ettei oo tullut videoita pitkään aikaan. Ei oo tullut sen takia, koska mulla on ollut koulu ja monta muuta asiaa. Ja heti täällä rakee joku likker. Jumma tuolla jo. Meikäisellä, hei mikä minun on vaikata vihollinen. Aina mä olen, että on meini. Aina meikällä ei oo muuta sit mikään paras, ei tietenkään, mutta jotain sinne päin. Ja paljon parempia aimia kuin sillä. Mut 2 tappoa meidän pitäisi saada, elikkä en vaihda. Tänään ääntä vieläkin kovalla. Ja nyt se spawnan kämppä. Jos me saadaan tänne ylös, niin jep, niin varoin se. Siinä on, ei ole, koska se on uiva, siellä on tyyppi siellä kartin, meikä vaan ajoi. Tai juoksee. Jep. Meikä vaan hyppäsi kuoppaan. Tai kuolen sitä kuoppaan. GG, good game guys. Rip. Tietenkin tää vaihtaa kartteja just kun meikä pääsi sisään. 1 tappo, 2 kuolemaa. Mä saatiin ainakin 1 tappo. Joo. Well. Sitten otetaan lisää kun selataan. Mikä ettei. Elikkä joo, nyt saattaa näkyä että mä oon pelannut vaan näin vähän näillä kaikilla klasseilla, mutta ja se on näin vähän me joudun resettää yhdestä syystä mikä päivää. Varmaan noin se joudun aloittaa joudun resettaamaan noin ihmeen peliajat ja pelitapat, elikkä ei oo enää niin paljon kuin luulisi olevan. Ja kun me ollaan täällä Frontierissa ja tälleen. Varmaan se meni just sinne mappiin, mistä minä en halunnut, mutta ei sillä nyt väliä. Tai mitä minä en ollenkaan halunnut. En varmaan mene tänne tiimiin. Käy säkin. Ellei enää mahu. Kyllä. Fuck. Shit. Go. Thank you. Nyt kun mulla on tässä
minuuttia aikaa, niin mä laitan nää muuta kaikki defaultille, että... Kyllä. Eka. Miksi mä painan tosta? Mä voisin painaa vaan M. Tietenkin tää soittaa 3 tuntia, että kauan tässä menee. Tää nyt en 3 tuntia, mutta kohta niillä alkaa. Tää kohta alkaa peli. Fuck. Mun kannattais kohti kyllä mennä, mutta... Sitten mulla on, jos te haluatte alata minut Steamissa, niin mun käyttäjänimi on Virtuaaliriot. Jos ette sano selvän pois, niin näkyy deskissä, kuten aina. Ja nyt alkaa mission. Joo. Ja kaikkea myös katsoa sellainen kanava kuin Junskuts. Lähes 100 tilaa ja yli 100 tilaa ja muistaakseni ja tosi hyvä tyyppi. Sillä on vähän samantapaisia videoita, niin käykää kattoo. Tässäkin tekee TFS, mut enemmän Undertaleista. Sillä on nyt Undertalen gameplay menossa ja siinä oli muuta spy, jos ei ollut. For sure, mate. Tää mun... Kato, no lasketaanko tää box? Kyllä. Ei kun se on avustus. No sitkaa vittu sit. Raittapas tässä on kyllä. Ja se kuoli. Niin viedemään. Ja heti huutaa, että retardi, kun mä tapoin sen kerran. Mä tapoin ton tyypin kerran. Ja sit se lukee fucking retard bitch. Shit. Jep, ei hyvä idea. Kato, yksi kuolema. Toivottavasti poliisikille käyttää. No ihan silleen nyt on väliin. I just have to fucking shit. These guys. Ja siellä laskettiin toiseksi. Kato nyt se yrittää täällä vetää mun turpaan, kun mä tapuin se kerran. Kyllä. Joo. Elikkä... Niin, minkäs mä voin muuta kuin jatkaa. En paljon mitään. Minkäs mä voin muuta kuin jatkaa. Ja tämä on... Ei ole. Ei ole, koska se ampuu. Ja sit jos te olette minne vittu mä oon menossa, kun se skartti on tuolla. Niin jos te haluatte... videota tai jonkunlaista muuna, että täällä pystyy ja puolet sieltä swipe. Swipe, motherfucker. Fuck. Kyllä. Tämä on perseestä. 2 tapon saaminen on nykyään näin ihan helkutin vaikeata. Ja sitten 2 tunnin päästä meikäläisen. Mä haluan saada hyvän tapon. Sitten kohta mä oon saanut 2, olen saamassa joku helvetin 2 tappoa, niin siellä on 2 medic Uberissa haltojen perseestä toista tikka. Että kyllä. Joo ei. Kato, vittu se on tossa nyt. Ja se oli 1. Mä kato 1 tappu, jei mä saan tappaa. Varmaan sillä oli joku 2 helttiä sillä. Jei vittu mä saan tappaa. Ja mulla on 2-3 kuolemaa. Paljonkohan mun paindikin on. Varmaan ihan helvetin vähän. Joka on hyvä. Ja siinä meni puolikymmentä. Siinä on spy. Kuten näet. Mitä helvettiä? Okei.
Ykkösen nubi, mutta selkis. Okay, mates. This is your thing. Kyllä vitus, siinä on spy. Voisitko olla spy? Tuolla on F-spy, olisi kiva tappaa. Ja se ei ollut tässä, niinku sillä oli varmaan joku vitun reikkeri. Ja jos se oli, niin mä ollaan perseesti taas. Tai tämä tulee olemaan perseesti. Jep. Toi se liikkeri taas tuolla. Liikkeri. Tää varmaan lasketa, jos mä otan tästä tälle lol. Ei varmaan lasketa, koska sillä tappoi ja siinä taisi mennä just spy. En ole varma, koska en osaa katsoa. Kun sä tuut ulos, että sä turpaa. Kuulkaa. Mikä yrittää spaavikämpätä? Kek vittu. Kyllä. Kyllä. Mä tarvin enää yhden tapaa, joka pitäisi olla varan. Siellä mä vedän vetoa toi tyyppi. Jep, kaikki on paremmin kuin mä. Pitätti joku rogemodi tähän vielä. Mä voin vieläkin kaksoisippi, paljon helpompaa kuin. That is not. Kato 8 damagea molempiin. Tuo on hyvä saavutus. Would you guys give up? Ei näytä sieltä. Joo. Voiko vetää ilmatukia? Voiko vetää kunnon airstrikeia ilmatukea? Eli ilmatukea ja sitten jotain helkotin. Mitä helkotin? Siinä se homo. Kuole homo. Lasketaanko tapaksi? Kyllä se on 2 tapaa. Mä voin vaihtaa klassiin. Kiitos. Tosin se oli kyllä sen Centrigalin avustama, mutta siinä luki, että 2. Eli legit oli tai ei. Täällä pitäisi olla aika helppo pelata. Vedän jonkun vitun raketsempi ja kuolen siihen. Silleen voi ei vettä. Kato, siinä on kiva. Okei. Siinä oli 1. Voi oliko? Katos dispenser. Meikä siis on tässä silleen, kun sieltä tulee 1 helttityyppi, niin. Brutal. The fucking brutal Russian snipers. Fuck. You what? I play. Joo hei. Varmaan joka viton pinni. Kun meikällä on jotain 500. Kyllä. Sieltä tulee homoja. Se oli 1 tappo. Toinen tappo. Ei kun enää 1 tappo. Kato, se laskettiin 4, vielä 1 tappo olisi kiva. Täysittäin. Kyllä 4 tappoa se on. Clashin vaihto nyt alkaa toimimaan. Sentään mulla on aeroblasti. Mietin, hei kato spy. No se hei kato spy. Meidän spawnissa. Kyllä. Naked cheats. Aeroblast. Fire motherfucking blast, bitch. Menin tuonne tunneliin. Sieltä tulee joka mä tapan sen. No niin. Homoja, kiitos. Mitä vittua. Dr. Headshot. Kyllä. En muuten olisi ton doktori, en haluaisi muuten ton klinikalle mennä. Varmaan ajattelisi tulemaan 50 kaliberin snipun tosta.
PCD. Kyllä tämä on häkkejä tai sit jotain muuta. No one protects me. No one protects. Tuus pois, saakeli homo. Et sinä minulta vittu. Näköjään. Kun mä pääsen täältä spawnilta ulos, sä kuolet. Oliks se tässä vitun... on se tyyppi, jolla oli toi... Kuole homo. Oliks sillä... Jos sillä oli deadrikkäri. Ainakin se oli tappo. Koska se tulee tuohon yhden heltille deadrikkaan. Mä aika terve. Nyt täällä mapissa on pakko muuta sit kun mä pääsen... Katos. Bye motherfucker. Ei. Näskattiinko sitä box? Ei. Ja 11 kuolemaa ja hyvin menee. 100% skill kills. Ei tarvitse kun pikkasen heiluttaa, niin siinä on skilliä. Jos muuten ei nouse. Katso nämä. Ja siinä on kuostappa. Meikä on demoman ja mä oon persis. Sitä siinä kylläkin, mutta... Nope. Näköjään sitten on pakko tehdä mitä sanotaan. Mä tulee olemaan ihan vittuun kivaa. Varsinkin kun mulla on tällaista shittiä. The ping, blame the ping. En vittu taida. Siinä meni aivan kaikki mun puletit jossain tollaisessa paskassa. Yritän osua spyhin, mut miten kun tuolla ei oo täällä jossain nimissä kuin spy. Tuliva taktiikka. Yritän osua spyhin silloin kun täällä ei oo näitten tyyppisiä yhtään spyta. Mä tuun saamaan ainakin nyt. Haista vittu. Victory. Selvä. Mutta shit. Oliks mulla 5 silloin? Joo, eikö mä tarvin enää 2. Eiku, jos mulla on 6. Siis joo. Mä osaan laskea, ei. Elikkä enää 1 tappu, että minä pääsen Demonmanilta. Siis sen nimisen on tyyppi, ai, kato lahjoja. Hevi. Katsotaan mitä mä sen lähejäks. Ole jotain hyvin hyvää, kiitos. Mission begins in 30 seconds. Kato, ei tää on persestä. Fuck this shit. Okay, nice. Monesta on. Yes. Mission begins in 10 seconds. No correct, please. 2 leitä. 3, 2, 1. Ai niin, mulla jo edelleen olen tällä peissillä, niin ihan sitä kaavittu. Kyllähän se kaavittu, indeed. Se alkaa vaan rakettaa tolle hommalle, sillä ei vetun fucking shit. Okei, motherfucker. Täällä on joku. Täällä vittu. Ei oo. On. Varmaan kun mulla on kuunneltu tätä sound effect. Varmaan ei tää puolella rikki, kun mä vedän tollaista betonipalikkaa päin. Oikein elämä demo gameplay. Se meni rikki. Ui, vittu. Ai se oli meidän sensori.
Ihme. Ilman kun se on syytä, että pitää olla täysin pseestä. Kun se tulee vedestä. Tuuloskam out. Ja se ei laskettu tapaksi. Ei se katsotaan sitten, että vitun tiimi on paras. F2. Ja montas minuuttia mulla on rekattiin venäjä, me katsotaan. 20 minuuttia. Aivan nice. Olen pro. Jei. The car's not moving, lads! The car's not moving, lads. You don't know. Jos on siinä oma sikipangin, joka tuli sieltä oikein MLGstä. Sitten toi tyyppi, jolla oli varmaan niinku -1 heltti ottaa sen tossille. Minun. Tässä sillä vitun helärissä on muuten mun. Kato, jolla spaimaan mäginen seinä. Tai sit meikä ei voi saa painaa tuplaveita. Siellä ei ole mitään homolaitteita. Okay. This sucks. Tää oli jos mitään hyvä paras melee range. Jos mä pitäisin katsoa sitten. Täällä kuolisko. Kuulin Decloakin. Ilman paitsi toi jostain. Tappaaks? En. En. Jei vittu, eikä juoksee nopeasti. Ja se toive meni sinne. Vittuunhan mä oon. Tämä on perästä. Pitää varmaan ottaa joku hard try modi, että pääsen tästä läpi. 20 minuuttia oli pikkasen peräisesti ja katto. Time has been added. Kylläkin. Kato, tappo. Nyt mä voin vaihtaa. Eikö mun pitää vaan saada toinen tappaa, että mä voin kuulla. Tää ei kuolla just taas hienosti. Tälleen headshotilla tai backstabilla. Tai saada yksi lisää tappo. Sekin olisi kiva. Tai ei. Hevinä sitten mennään. Ja engineerinä. Varmaan meillä on jotain sentoritonin rakentamaa. Todellakin. Ai niin monen mä oon aika hidas. Pontikka poika kuoli. Mites nyt sanotais pontikka poika get wrecked? Jos katsot videotamme. Ai kato, yksi tappoja. Yksi tappo. Kato nyt. Ei tullut tappoa. Vittu. Just kuoli sitä tyyppiä, kun sillä oli just jarateni. Kyllä. Tai sillä ja sillä, mutta se oli siis just oli jarate päällä se. Katon onkin kun Snoopi. Tappo. Tuliko tappo? Ei tullut tappo. Vittu. Miksi ei tullut tappo? Tarvitsen tappoja, vittu. Yrikan avubari.
Ja sillä on 100% Uberia. Miksikään se ei. Ja nyt se medik lähti vittuun täältä. Nyt kun tarvis meikä Uber. 1 tappaa. Ei mitään vitussa on 8. Ja 8 tappaa meikä voi vaihtaa. Kyllä olisi varmaan vähän kusetus käyttää. Laita hoitaa levu 2. I'm moving this. Siinä on tyyppi, joka räjätti stikipummin suoraan minuun. Koska luuli, että hän on spy? Arvaa, olikohan spy? Vastaus 2. Ei vitussa. Katu. Vittu, et missin. Tuu se sai ne 2 tappoa. Välillä sakkak. No niin, enää 1 tappo. 1 tappo. Vittu. Ei mitä rajata kuin enää 1 tappo. Joka on helppo saada, kun oot spamnilla. Ja laitat sinne sentran suoraan veteen turvaneteen. Se on se juttu, mikä toimii. Kauan mulla rekoidettiin. Ai, 27. Tämähän on mukavaa se. Wow. Minä hoitan. Sitten siellä on joku no-clip. Sitten siellä on joku admini, joka vaan tappaa minut sillä. Tapan sen kerran. Onks muselkki täällä? Onks täällä muselkki? Vittu. Onks täällä? Ei oo. Se oli vähän koomaa, joka sanoi, että täällä muselkki. Vittu, onko shittajat saatana? Ei vittu, tää meni paskasta. No niin, 11 tappaa. Tuumat. On se näin vaikea näille uskoa. Minä vaan laitan tän sentriin. Haista muuten vittu. Fish ja paperimme muna. Sopii hyvin sun paperireikäs. Kato nyt se on noita stikipomsit, sieltä tulee. Ynnä muuta paskaa. Paskat niskassa, niskat paskassa. Indeed. Sieltä tulee vielä se sama homma ja räjättää mun paskan. Saatana. Sitten meikä rakeaa. Vittuun hommat, siis kirjaimellisesti kusipäät. Sillä tuolla ria. Valtion rautatiet kyllä muuten. Virtuaaliriot, valtion rautatiet kuulostaa legitiltä. Legit sheets, mate.
Oliko se tappo? Oli. Ei ollut. Vittu. Siellä on oman spy. Spy, motherfucker. I don't know where you at, bro. Mitä vittua, homo? Mun on vitun retardi. Vitun retard playeri. Homo. Kato. Nope. Nyt meikä on medikki. Mitä vitus saavani medikkinen tappaja? Heillä on toisiinsa sillä tappoja. Se on se juttu mikä toimitaan. Meepä Uberilta tonne silleen terve. Jep, veissäpä parima muna. Mulla on näyttänyt, että tuon spy. Joo. Tuo Dr. Headshot on pikkasen. Monta krassia mun vittuun. Joo, sellaista scheisse. Mä laitan kohta musiikkia eniten ja annan teille on sitten lopussa nähdään ehkä. Vittu mitä mulla meni. Ja lopputulos näyttää aika paskalta kylläkin, mutta voi saa tappua. Eikö enää? Mä tein demomanin, sain demomanin muuten 2, koska mä sain siellä yhdessä mapissa. Jep, mä oon pisteen kalkusin. Mä sain siellä yhdessä mapissa nyt ainakin 1 pisteen, eli mun pitäis olla sniperilla. Veistaan, what the fuck. Paskaan aikani tohon medikkiin, kun voisin pelata paljon parempaa tyyppiä. Tai nyt parempaa tyyppiä, mut siis paljon aikaisemmin tätä tyyppiä. Koska ei itse. Mitä vittua? Miten toi tappaamat niinku vasta tolleen? Toi tappaaminen kai se oli jälkipuolta ja sitä vittu. Ehkä me vaan snaippaan näin niinku joku MLG Pro. MLG Pro, bitch. That is a fucking spy. Joo, ei mennyt. Kyllä tämä on perseestä. Kato, 1. Kato, toka. Haluan tokan tapon. Kuoliks sä? Siinä on 2 tappoina. Spy. Jossa minä olen ihan vitun pro. Kuten tiedätte. En kyllä täällä Watchilla varmaan, mutta kyllä tää ennen menee. Kato! Eka tappo. Well, that is just basically getting wrecked by F. Kato, mä oon Dr. Headshot ja kukaan ei huomaa mua. Kivus.
On kipus samat. Kipus. Oma. Tuo vessapaperi on voinut vaan syödä sen vessapaperia rakastaa. Ja siellä on... Voi vittu. Ja se lukkona vaatun jo. Mulla perheessä, jos mä sattuisin tappua. Koska ei edes. Yes, I fucking empat. Jos mä saan yhtä tappua, mä tapan nää hommat. Yksi tappo, vain yksi tappo. Okei. Ne maattiin, minä satun. Okay, nice. Koska tää video on siis kohdattu lopussa. Joo. Tällä mun pitäisi olla aika hyvä tyyppi, koska minikään ei ole edes. Onneksi tiimivaihtamisesta ei ole mitään. Koska noi tyypit on siis ehdottomasti Mission begins in 30 seconds. too much keyboards and blues or change. MLG. Eritystappuput. Mission begins in 20 seconds. Fucking shit. Meikä on täältä. 3, 2, Meikä vaan huomioon tosin spainta. Tempitussa. Yksi lähtee sit juokseen ilman diskaisin. Perus, homoja. Tänään yksi tappaa, niin kaikki on hyvin. Tai sitten 14 tappaa, nice. 25 pistettä. Kuolemista vaan sais pisteitä, niin ai. Joku helkutin taunspäivä, niin 600 kuolemaa per sekunti. Kyllä. Legit fucks. Näis nyt. Kipus. Tämä on suoraan perseestä. Get wrecked. Tästä näin. No, nyt mä voin vaihtaa. Elikkäs YouTubessa olisi ollut tällä kertaa lähes siinä. Mä luulen ja tappoputkellinen jääpuikki ja tappoputkellinen ketään. Aloitan tän ja ehkä pikkasen vimppoo lopetuksia tänne tälle spailla. Elikkä pitäis mennä paljon paremmin kuin äskeisellä seteillä. Paitsi jos mun tajunattu. Osuisin päähän vielä. Joo, ei toimii. Se oli tietenkin, koska taisin 4,0 kuin siinä. Elikkä olisiko 2 yritystä enää ja joo.
Nyt tulee pikkasta puutakin ja miltä tulee näyttämään, miltä näitä mä yleensä pelaan, elikkä joo. Ja tolta se ei näytä. Varmaan toinen kerta paskin. Ja nyt mä kadotan mun puukon. Okei, tossa on syy miksi ei kannata katsoa Spiciclea. Voisin voinut Trix tappaa ton. Ellei. Paljon much butter. Much butter, motherfucker. Mash better there is a fucking spy. Tai sitten näin. Sitten kuitenkin Ubercharget Medicin, että kyllä. Legit. Okay, that shit is awful, mates. Dispen vittu. Dispen vittu. Nykyään kerran dispen vittu. Elikkä tuota on tullut mahdollisimman paras video teillä kaikesta aikaa pitkästä aikaa. Mukava asia. Siis en mä tarkoita, kun et ihan. Mä saan sen täällä jossakin, mä tiedän kyllä minne Spite menee. Tosi hyvin näytän tietoa. Kaksoispiste voi ihan vittu. Kävi tuommoitu ja otti mun aseen. Getrek, tai sitten. No, ei sitten. Täällä on liikeläki. Mä voin laittaa jonkun klimin tuohon lappuun, mut kiitos. Se oli tänään. No. Okei, varmaan siitä mitään. Mut joo, nähdään sitten seuraavassa videossa YouTube ja terve. Se olisi ollut tänään Jerkon Gaming täällä taas ja nähdään seuraavassa videossa.